Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Nopeasti? Niin, yes. Yes, onks hyvä ruoka, tykkäät? Joo, tykkään ihan tosi paljon, et kyllä on tämmönen Lapin ruoka, niin... Lappi. Lappi. Joo. Ilman Lappia me suomalaisilla meiltä puuttuis sielun koti. Niin joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että... Mieltä? Sun pitää olla mieltä asioista. Jos et sä oo mitään mieltä, sä et oo mitään. Joo, ei kun just, mä oon ihan sama, mä oon ihan samalla kannalla, että kyllä kannoilla? Mäkin, niin, jyrkäs... Jos et sä viihdy jossain, niin käänny kannoilla. Joo. Vähän vetää. Ei kun just tommoset on kiva kuulla tommoset vanhemmat artistilta. Artisti. Et just... Artisti. Niin, kunnioita ihan hirveesti. Kunnioita vanhempia artisteja. Hirveesti kunnioita. Mä esitin sun kappaleen Frontside Olli. Joo. Mä tunsin niinku semmoset... Mieletöntä yhteenkuuluvuutta sun kanssa. Niin joo. Se on upea biisi. Mitä sä oot tehnyt sen? No joo, kiitos vaan kauniista sanoista, mutta mä en oo kyllä itse asiassa tehnyt sit biisiä. Sen teki Maki Kolehmainen ja Sana Mustonen ja ne oli kyllä silloin vissiin varmaan jotain nelikymppisiä. Nelikymppisiä? Joo. Mä tiedän täysin täsmälleen, miten nelikymppinen ajattelee. Mä oon ite nelikymppinen. Joo. About. Joo vai? Niin, kai sä ootkin, et... Joo.